Hei, mä olen Kimi ja mä kerron nyt muutamalla sanalla sekä itsestäni että tästä reissusta. Oon tehnyt kalareissuja erämaahan kohta 10 vuotta. Tuntuu, että erämaasta tulee vuosi vuodelta tärkeämpi osa omaa elämää. Ilman sitä olisi vaikea olla. Sitä on vaikea kuvailla, sitä tunnetta, minkä erämaa antaa. Vaikka aikaa erämaassa ei tule vuodessa paljon yhtä tai kahta reissua enempää vietettyä, nautinto, minkä tältä lyhyeltä ajalta saa, on euforinen. Mikä on saanut itseni tekemään tämän videon, on se, että nautin ihan uskomattoman paljon katsoa muiden upeita videoita, suurimpina esimerkkeinä Vapaalla jalalla sekä Urpoerämiehet. Listahan jatkuisi vaikka kuinka pitkään, mutta kaikkia en tässä kerkeä mainita. Suuri kiitos teille, että teette näitä videoita. Ensimmäistä kertaa yhden leiripaikan sijaan kuljimme backrafteilla Tunturijärviltä aina Jokisuulle asti, kerryttäen matkaa noin 30-40 kilometriä. Matkassa mun lisäksi oli siskoni Sanna sekä Rootless Fishingistäkin tuttu Joonas Mäntti. Sisarukset hoitaa tavarat paikan päälle. Tuolla toinenkin suomalaisporukka lähdös just kopterilla. Niillä on vähän enemmän tavaraa kuin meillä. Ne ei ole liikkumassa mihinkään. Siinä. Sitten odotellaan meidän kopterikyytiä ja lähdetään kohti erämaata. Meikäläinen pääsee tuohon kopterin etuosaan vähän kuvailemaan. Vai haluuks Anna mennä siihen? Ei mene vaan. Mahtaako tonne uskaltaa mennä? Mä voin luvata, kun sä jänistet Se on matkanjohtajan paikka. Älä. Vettäkin oli jo linssissä. Sieltä tulee viimeiset tavarat. No Siroina. Hyvin jaksaa. Venet täytyy ilmaa ja ei muuta kuin vetelee. Jaha, ja kimppu lähtee sitten ensimmäitteen. Tai itses. Ensimmäinen kertaa istu koko veneessä. Jep. Katsotaan miten homma sujuu. Ai, hyvin meni. Ei muuta kuin kalaa kyyti.
Kimppu nappasi tästä pikkulampareesta heti kala. Katsotaan mikä sieltä tulee. Taimen vai rautu? On se hyvä koko. Ei se mikään ihan minä. Taimen. Eikö se oo? Oh. Taimen. Nätti taimen. Se on vielä ihan ruoka kokonaan. Ensimmäisen illan pikapisto suoritettu takaisin leirissä. Kimppu on täällä täysin työn touhussa. Siinä on meidän iltapalat tänään. Siinä on vähän rautua ja taimenta. Ai että. Kokki ja kalamies. Kyllä. Kokki ja kalamies molemmat. Me ollaan vaan Sannan kanssa nauttijoita. Me päästään maistelemaan tätä herkkua. Kyllä kelpaa. Siitä on vähän rautua ja punkkua. Elämä on ihan. Rantaan päästyä, sit lähdetään katselemaan, että mitä tuolta kukkulan takaa löytyy. Vähän on vaikea laskea, kun lumenpeitossa saatana joki. Tää se vastaa kalastusta. Helteessä kannetaan backcrafteja kalliolta alas ja tullaan lumihangelle. Kattokaa nyt tätä. Eikö se aika siistit maisemat? Suoraan naamaan kaikki. Oi oi. Ruokahetki. Lepohetki. Ja sitten kalalle. No kahvit vielä välissä, sitten kalalle.
Järvi numero 3. Nyt sais alkaa pikkuhiljaa kalaa jo nousemaan. Sanna on ainoa, ketä on saanut yhden pienen apero. Eka oli ihan sikamatala. Toi äsken oli ihan hemmetin syvä. Siis siellä on 30 metriä vettä. Ja nyt tää on kans aika matala, mutta toivotaan, että täällä on kala. Kyllä on kivan näköistä. Vielä kun leiripaikan löytäisi. Taas mennään kalaa. Keli on kuin morsian. Ja nyt lähdetään perhovapakin mukaan ja käydään koittaa tuot Pikkujärviin. Illaksi sit lähdetään tonne, mistä joki alkaa. Tuossa on järveä. Ja siellä pitäisi olla sitten kalaa myös. Mennään katsomaan. Siellä on parempi kalakin. Äijä menee ihan veneessä perässä. Nyt on nätti kala. Otas ranne. Ai. Nätti taimen. Nätti taimen. Hieno. On hieno. Yes. Ei nyt niin iso ollutkaan kuin mä luulin, mutta On se iso. kyllä se ihan On se nyt lähellä, on se 45. Lähellä 50. Ai, kun on hieno. Nätti. Mitäköhän se olisi? On mulla mittakin tuolla. On se, mutta on se ihan varmaan kuin 45. 45, vajaa 50. Tänään, mä otan puhelimen sitten. Tosta saadaan hieno kuva. Kyllä tossa melkein joka heitolla oli jonkinnäköinen tälle. Oliko? Joo.
Missä kohtaa sä nyt? Tää siis tää ranta, mitä tää nyt pintohilvellä. Okei. Onks sä muuten vajotellut paljon sitä vai? Et sä vakelannut? Ettei... Heitteliks sä missä kohtaa sä niinku oli? Joo. Semmonen on se nätti. Tää on joku 50 about. Mut jumalautsi, näissä on vähän enemmän voimaa kuin meidän etelän vetelien kaloissa. Pisti mikrovavan aika mutkalle. Aika nätti. No niin, ja päästetään tää nyt takaisin. Me ollaan tältä illalta saatu tarpeeksi ruokaa, niin se lähti sinne. Ai. Erämä alkaa palkitsemaan pikkuhiljaa. Vaikka koko päivä oli tyhjää, niin ilta syönti. Alkupätkä vedetään tästä. Ihan vaan työntämällä. Tää on niin matala tää meidän ensimmäinen pikku jokipätkä tästä. Mut tällä tavoin me sit vedetään noi kaikki matalat alueet ja jos tulee jyrkkiä koskia, niin me kierretään sit rantaa pitkin ja lillutellaan nämä vedessä. Paketti valmis päivän koitoksi. Vielä olisi vähän perhovapaa ja laukkuu, mutta muuten ne taas istuu sinne hyvin. Sanna ja Joonas vielä pakkailee ja kohta lähdetään. Tänään ei ole mikään pitkä matikka, mennään varmaan joku 3-4 kilsaa. Ja sit siellä olisi semmonen helvetinmoinen koski edessä. Katsotaan, tehdäänkö se sen läpi meneminen tänään vai jätetäänkö se huomiselle. Eilen rämmittiin 12 tuntia, työnnettiin näitä koskia pitkin, kun ei ole niin vähän vettä, että se ei edes suostunut valua itse. Vielä on pohja ehjä. Joonaksella on vähän reikiä, mutta kyllä se vielä kelluu. Komeat on kelit ja maisemat. Oi perkele. Vielä ennen kuin lähdetään eteenpäin. Tässä leiripaikan vieressä oli tämmönen kivan näköinen suvanto tuolla takana, niin käydään oikein vielä kalat pois sieltä. Maa valtakoon kirkasta vettä. Tästä voi niinku etsiä kalat ja heittää pinturia perään. Kokeilaan pinturi. Mä oon aika sata varma, että ekalla heitolla tulee kala.
Siellä kävi pieni, mutta kävi kuitenkin. Ei tuu. Pitäis tuoda takaa vielä. Pelas vielä. Refleksit ei pelaa, niin vaihdetaan se streameri. Jos vaikka siihen. Siinä kävi pyörähtää, näkyy kohta nappaa. No niin, ei. Näkee noi kalat tossa veden alla. Pieniä kuin mitkä, mutta se on ihan mukavaa. Retkikunta alkaa olla valmista. Kamat pakattu. Tavaraa on vieläkin. Kimpulotti. Ei, oliko vielä parempi? Hitto, siellä oli hyvä kala. Hyvä fisuki. Toivotaan, että saadaan lisää. Millainen perho sulla oli? Kultainen tai latomaatin. Kimppu tuli samoilla seuduilla, missä meikäläinen on. Se nappasi sieltä heti perho. Lisää ruokaa meille. Ja siellä on ilmeisesti rautu. Katsotaan. On komea, se on hyvä koko. Oi vittu, mulla on siimosi. Se oli hyvä kokoinen rauto. Kyllä sitä hyvät bileet on nätti fissu. Hieno. Haaviin. Vittu, se on iso. Ihan törkeä iso. Pyrkele. Jumalauta. Ai. Toinen hei. Kattokaa minkä kokoinen rautu. Morjes. Se on vajaa 50, niin vitonen. Häh? Aika iso rauta.
vaan siihen vähän ylemmässä. Ai. Aika nätti. Vihreäkin päästiin ottipaikoille, niin rupee syömään. Älä. Toi on kyllä hieno. Tuo iso pyrstö. Niin, ja tässä on kyllä niin upeat värit tässä kalassa, ettei mitään järkeä. Kattakaa sitä. On se hieno. Wow. Tästä se lähtee. Ai. Patikointi kannatti. Taas näkyy vaan evät siihen, käy pyörähtelee. Jaha, siellä on heti. Meikäläinenkin saapui takaisin leiriin ja täällä on nuotiot päällä ja Kimppu tekee siellä iltapalaa. Se lähtee fileiksi, siitä se taimeni ja Rautu lähtee myös fileiksi ja sitten toi toinen taimen menee kraaviksi ja se syödään huomenna. Ai. Meillä on täällä kunnon leiri. Kello tulee 3. Sanna ja Joonas menee nukkuun, niin mä laitan muovipussit jalkaan ja vähän kalaa, koska mun kahluhoidossa on varmaan 10 reikää. Ja irti. Saatana 3 karkuutusta varmaan 2 miisan sisään ja kaikki hyviä kaloja. Ja nyt pitäisi vähän skarppaa. Kun mulla vielä koukku ehjä. Vähän se on sykkyrälle mennyt. Hyppäsi eka ohi, kun oli kelaamassa sisään. Heti uudestaan samaan kohtaan, niin tuli vielä. Nyt toppaakin, kato, nyt Ota. Ei, nyt tuo käänti pois. Näetkö mistä se on? Ei. Tossa. Vielä heikolla. Taas tulee.
Vittu, ikin nähnyt tommoista. Onko se rautu? Oli. Joo, ihan vittu. Nyt kun mä näen. Missä joku tällainen rautu? Vittu. Ihan vittu hirveä. Ai saatana, se tulee tänne. Tää voi olla kyllä ruoka. Niin, ei tiedä. Ei tää ihan. Kyllä se just voi 35 olla. Voi vittu. Ei ollut. Ja tänään meillä on retkikunnan ruokakornerissa paistinpannussa paistettua taimenta. Sieltä löytyy vähän perunamuusia ja Kimppu vetää siellä tillissä olevaa kraavia just siivoissa. Otahan siitä. Ai. On muuten ihan saatana. Ai. Kyllä kelpaa. Kokeillaan miltä se kraavitaimen maistuu. Ai saatana on hyvä. Onko paistettu? Ai. Ai, tää se on elämä. Pikkuhiljaa lasketaan kirkasta jokea, jolla se Kimppu heittää se perho. Noniin. Oo. Ihan hyvä. Matka etenee. Oho. Tois. Suoraan meikäläisen noka edestä. Mikä nyt on? En mä näe vielä. Onko parempi? On parempi, mutta en mä näe mitä siellä on. Tää voi olla kuule ihan kala. No ei se iso tääkään. Kyllä tää pannulle maa. Tai ei mahu siis. Hyvä. Mä tuun siihen viereen vaan. Tai sä oot vähän En mä tiedä. Saanko me säilyä sitä? Vai me niitä lisää saada? No, luulis. On varmaan 40. On. Kyllä noi on hienoja fisoja.
Kyllä. Nähdään varmaan melkein missä uiki. Niin kirkasta vesi. Sanna tää kalapaikka meille itse asiassa näytti. Se on tuolla pidemmällä heittelässä. Sitten se huusi, että tässä on hyvin kalaa. Sitten jäätiin heittämään. Yhdellä heitolla 2 tärppiä. Nyt menee kohta puhkinahka. Oho. Ei jää kiinni. Nyt, no niin. Nyt pysy. Tää on ihan mesta. Joonas just otti tuota jo varmaan reilu 40 senttisen ruokakala. Aina kun tulee syvä monttu joessa, niin täällä on kala. Nyt tää käy kyllä pöllemmän kokoinen on. Ihan kiva. Kyllä tääkin ruokakalaa. Aikamoista elukajia. On varmaan... Olisiko se nyt sitten hirvi, kun täällä on nyt hirvenpesi joka paikassa. Tai siis yösijoja, mitä ne on. Ja no... monttu edessä, mikä on täynnä kalaa. Tää on ihan hyvä kala taaskin. Mä vaan tiedän, onko Joonas ja Sanna ottanut jo tarpeeksi ruokakaloja. Mä tulin vähän etukäteen tähän todennäköiselle leiripaikalle ja tulee tuolta perästä, niin saa rauhassa kalastella. On kyllä komea. Tää on kyllä jotain ihan uutta, mitä kokee. Vitsi, tää on makeeta ja kelit hellii ja kalaa tulee. Voi vitsi. Joutuu kyllä tulee joku kerta uudestaan. Se on varmaan isompi kuin äsken. Jumalauta, tää on kyllä hirveän kokoinen. Vieläkö lähtee? No kyllä. Joku nyt. Tule. Oi.
Mitäs me sunkaan nyt oikein tehdään? Tää on niinkin järkyttävä kala, että saisiko se paremmin kuvaa. Mun pitää kyllä mitatakin. Saavutettiin kimppuni. Sillä aika nätti taimen siellä haavissa. Joo. On upea kala ja hienot värit. On hieno. Haluatko sä puhelimelle joku? Vaatii jo niitä kuvia. Se oli hieno. Yes. Se on ihan nätti. Ei auta vaikka tulee kalaa, kyymä on. Pitää saada vaatetta päähän. Mut ehkä tähän voi leiripaikat tehdä, kun kalapaikat on. Voi heittää teltasta uistinta. Jep. Oi nätti. Nyt ollaan taas saatu leiri pystyyn ja tänään nautitaan ehkä tämän reissun paras illallinen niistä taimenista, mitä tossa matkalta pyydettiin. Katsotaan mitä siellä on. Siellä on vähän sussia, soijaa ja tsevitseä. Ja sitten totta kai kyytipueeksi vähän hapankorppua. Ja viiniä totta kai mukeissa. Joo, ei täällä nyt kuivisujolle. Ei todellakaan. Kattokaa. Taas ihan paskaa selvintä. Kattokaa noita maisemia tuolla takana. Ai että. Tästä rannasta saa sit aamusti noukkii pari taimetta taas kyytiin. Pieni breikki soutamisesta. Kalalle. No ei! Ollaan nyt soidettu varmaan 10 kilsaa vastatuuleen. Välillä pakko pitää vähän breikkiä. Heitettiin vikalle päivällä pisin soutelle, eikä vitunmoinen vastatuule koko ajan. Tuosta kiinni. Veri aika kovaa kiveä. Tuleeks kupli? Tuleeks kupli? Mä tärään aika kovaa tuolla. Kovasti se yrittää, kovasti se yrittää.
Nyt lähtee viimeinen suora. Sitten vielä todennäköisesti joudutaan tästä taluttaa Vikakoski ja sitten viimeinen leiripaikka pystyy ja kopteri hakee huomenna aamulla. Se on vaan mikä pitkä suora ja tuultakin on. Vaatii ottaa aika hyvin tuohon tuuleen, niin saa aika kovaa meloa. Niin. Selvittiin. Kamat on nostettu tänne huipulle. Ja kopteri tulee huomenna aamulla hakemaan. Iltasumpit ja vielä viimeiset raudut huiviin. Ja sit se on siinä. Kotimatkalle.